Tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin, ja vaikka tää nyt kaikuu tää mun puhe, niin kävin kattomassa tuossa ihan mielenkiintoista Deata ja E-Plexia ja ton Cliffia ja sitten ton kestä on Lukika pelaajalle niiden videoita, niin samanlainen kaiku kuuluu heidän videoistaan, siis ajatelkaa nyt tuonne Deatakin, niin senkin videossa kuuluu tämmöinen samanlainen kaiku siinä puheessa, mitä he puhuivat siinä videolla. Samanlainen semmoinen kaiku, niin näkee, että heilläkin on kaiutin päällä, kun he kuvaavat peliä. Niin jännä juttu muuten se, että hekin kuuntelee kaiuttimesta, kuuluuko se oma ääni, että se mikrofoni toimii heidän ohjelmassa, eli siinä video. Että tämmöiset suuret, mahtavat, Roni Pakilakin varmaan kuuluu, mutta se video oli semmoinen, että siinä, en tiedä, en katsonut sitten sitä videota, siinä ei ollut sitä tulla automaattisesti. Mutta kuitenkin, niin en minä tässä enää haittaa niin, vaikka se kaikki kuuluu, kun näyttää näillä suurilla Glyffilläkin 75 000 tilaajaa ja sitten, vai mitä silloin, ja Deatal on 200 000 päälle. Ja se E-Plus on melkein 200 000, niin ei se nyt ole, jos Suomen johtavillakin videotekijä kuuluu se kaiku siitä videosta, niin ei se voi olla niin huono asia sitten, vaikka minkälaisia kuuluu. Enää hävetti ihan, kun kuuluu se kaiku siellä, kun aikaisemmin kaikissa kuulunut. Mutta ilmeisesti ammattimalaiset seuraavat tuosta kaiuttimesta sitten, että toimiiko heidän mikrofoni, että varmasti se ääni kuuluu. Ja amatöörillä ei kaiutin auki, ja sitten kun mikrofoni leikkaa kiinni eikä mitään kuulu, niin siinä näkee eron ammattilainen seuraa sitä, amatööri ei seuraa, niin sitten ei tiedä, mikrofoni saattaa, että on ihan äänetöntä. Videosta voi ihan perseelle. Niinpä. Mutta mennään itse peliin, varmaan se 15 goldia, ja kaikki ei varmaan jotkut toivoisi varmaan se 17, mutta nyt ei tullut. Vaan tänään tämä on varmaan se 15 goldia, ja pelataan tässä, ja meillä on tuo pelin äänekin mukana 20%, että vähän kuulisi nekin tässä mun puheen taustalta. Ja meillä on tässä vielä 6 peliä odottamassa, tätä varmasti 15 videoa siis odottamassa ja peliäkin näitä on tekemättä vielä. Ja meillä on tuossa tämä eiliset 2 ja tämän päivän 2 videoa tekemättä, eilen en jaksanut tehdä, niin joulupäivänä, niin tässä toisena joulupäivänä tein sitten näitä. Tässä yöllä kello on nyt 3 yöllä, meni vähän tuossa ladata tuolla noita uusia mappeja tuonne F17 peliin, niin ja nukahdin sitten tuonne sänkyyn, kun latasin niitä, kun menin ajattelin makaiden pötköttäneen siellä sängyssä vähän aikaa, niin siellä uni tuli silmään ja peli lataa, tai se mappi latautui sitten sinne sitten. Nyt on vähän muuttunut sitten ensi vuodelta. Farmisella tämä meidän peli, se uusi pelisysteemi alkaakin jo tammikuun ensimmäinen päivä. Aikaisin sitä 3 viikkoa ja muutin silleen, että Farmisella 17 pelit eivät tai mapit ei tule kaikki pötkönä, vaan jaoin ne sitten niin kuin silleen kahteen, ei viikolle. Eli tällä viikolla tulee nämä, vielä ennen vuodenvaihdetta tulee nämä varmasti 15 pelistä Koskella, Peltolla, Kuusella, Tasalla, Pientila ja Pelkikue. Ja sitten tulee sen jälkeen tuo Class of Lance tulee 28. päivä joulukuuta. Ja The Hunter-pelissä sitten siellä, kun latasin sen pelin, niin siellä pelin sisällä oli 2 omaa mappia. Siinä pelin sisällä maailmaa eurooppalainen ja Pohjois-Amerikka erikseen pelattavana. Ja sitten tämä mun ostama Medved-paika Siperiasta on sitten kolmantena, niin laitoin sitten ne niin, että perjantaina 29. päivä tulee tuohon Hirschfeldeni eurooppalainen mappi pelataan, se on varmaan sitä Keski-Euroopasta, pelataan sitä.
se on niinku ykkösosaksi Hunteriin ja Hirskefelderiin oma ykkösosa sitten, ettei tietää myöhemmin, että miten monta niitä on tullut, pystyy vähän seuraamaan tätä hommaa. Ja sitten tulee lauantaina 30 päivä, siis seuraavan päivän tuli sitten Hunterin kakkososa, missä on Medved-taika, Siberiassa on kosti DLC, no lisäosalla siihen peliä. Sitten kolmantena, jotain alun perin tiennyt edes olevan olemaskaan, niin on sitten tämmönen Lauten Lake Distract-niminen mappi, joka on Pohjois-Amerikasta, ja siellä varmaan kuulemma piisonimetsästys sitten, niin otetaan se sitten myöskin lauantaina 30. joulukuuta, että saadaan ne uusia Steam-pelejä, vaikka ne on Steam-pelejä, laitetaan ne, kun ne on uusia, niin tuonne ennen vuoden vaihdetta, niin saadaan ne siihen sopivasti mahtumaan, niin tämmöisiä muutoksia, ja sitten Massikakuvaa luontoa 29. osa siirtyy uuden vuoden päivästä 31. joulukuuta, silloin aiheena siis raketit, mitä itse en aikonut nyt rakettia kuitenkaan ampua, koska ei se sovi siihen kuvaamiseen, jos mulla olisi aktion kamera, niin sittenhän se onnistuisi, mä voisin kiinnittää vaikka tuohon otsapantaa tai joku sen kameran ja samalla kuvata, mutta nyt kun se ei ole mahdollista tässä, on jo vaikea kuvata samaan aikaan ja ampua, niin enkä ole raketteja aikonut ostaakaan nyt. Ehkä jonain vuonna, vaikka sitten kun peliviideiden teko täyttää 5 vuotta. Nyt on 2 vuotta siis täynnä tässä videotomassa. Joka ei tietysti paljon monelle, mutta videoiden määrässähän on aika hyvin olla tällä hetkellä Suomen pelivideoiden tekolistalla. Suomitupen sivustolla olen 33 sijalla tällä hetkellä eniten pelivideoiden määrässä tehdeille. Mutta jos on tilaajamäärässä puhutaan, niin missä se oli jossain 6000 tilaa tilanteessa. Ei niitä viitti mainita paljon. Niin. Tai näyttökerroin se oli jotain 4800, vai mikä se on. Jotain sinne päin, mutta no tästä video, mä voin vaikuttaa siihen itse. Te vaikutatte siihen tilaatteko te kanavaa ja kaverinne tilaa kanavaa ja niin poispäin. Paljon kun te katsotte videoita, te voitte vaikuttaa siihen näyttökertamäärään, mä voin vaikuttaa siihen, niin mä voin vaikuttaa ainoastaan siihen, paljonko videoita on määrällisesti tehty, siihen mä vaikutan. Te ette voi siihen vaikuttaa samalla tavalla. Te tietysti odotatte, että painan nyt sen nappulaa, jotta ei koko päivä mene raktorin katsomaan, jos mennäänpä sitten tuo peli tuonne varmistuneen. 15 Koskela olisi meillä tänään mappina ollut, että laitetaan se alkuun, niin ei tässä meitä koko päivänä suhteen. Sen jälkeen lisää. Koskela on tossa. Edellisen kerran ollaan pelattu 3. maaliskuuta Iisis. 2 tuntia 25 minuuttia 14 346 euroa on Koskela. Pannaanko Koskela käyntiin, niin päästään eteenpäin näissä hommissa. Nythän on varmaan se 15 saa tuolla Steamissä ihan huippuhalvalla. Oliko se alle viidellä eurolla saa tämän varmaan se 15 pelin Steamistä ilman platinumia. Se on lisäosa sitten. Siitä se joutuu maksaa lisää, mutta pelkän FS15 pelin saa siis siis se ei ole Goldi. Se tarjouspeli ei ole Goldi, vaan se on se perinteinen 15 peli. Siis ei ole Sosnokka mukana. Mutta senhän saatte F7 sostunutka, niin eihän siitä paljon menetä, mutta siinä on nämä tämmöiset, joilla ei vielä F15 ole, niin nyt ostamaan Steamista. Joulutarjouksessa oli, normaali hinta oli kuin 20 euroa ja nyt on hintaan alle 5 euroa, niin ei voi olla. Euroruk-simulaattorin katselin hinta oli se, oliko se 69 senttiä vai 59 senttiä, ihan helvetin halpa. Niin sillä hinnalla kannattaa nyt ostaa. Mulla ei voi mennä jos R-sanoja sanotaan, niin mulla ei voi mennä mainosrahat, kun ei mulla mainoksia videoissa, niin voi sanoa muutaman sanan. Semmoisessa kirkossakin ne papit puhuu helvetistä, niin eihän se nyt ole niin paha sana. Niin, tai sitten papit, tai minä tiedän nykyään, kun mä kirkossa enää jäsen, mutta mä olin
olihan mä siellä kirkossa yli 50 vuotta jäsen, niin eikö se riitä? Riitä kirkosta. Koskela, mennään sinne Koskelan karttaalle, katsotaan tuossa, käännetään vähän pihamaisemaa tuolla Koskelaan näkökulmasta juttelua. Ai perskutti, mä unohdin, että kuvitellaan nyt, että aina olen mä laittanut sen aloitusajattelun. Nyt päästiin, pitäisikö tähän laittaa, koska me tultiin siihen aikaan myöskin, 10 minuuttia meni tuo matka tänne pelimappiin. Pitäisikö mennä laittaa pelejä pysty Koskella sitä hommia tekemään. Jutellaan lisää sen jälkeen. Joo, sitten tulee toi, sitten ne, se oli tämän vuoden videot, ja sitten ensi vuonna me siirrytään tuohon, jo vuoden ensimmäisestä päivästä siirrytään tuohon Koskella, milläs täällä oli. Mä en mitään muista tässä Koskella, pitäis mun katsoa, täällä on lehmiä. Ai niin, onks tää se mappi? Lehmät menee tuotteen. Tonne lehmät osaako ne edes mennä tonne? Ehkä ne osaa siellä rehua. Nythän siellä ei ole rehua. Osaako ne kävellä toisiaan tuot? Tää on aika kapea toi käytävä. Osaako ne oikeesti mennä tänne? Mä en tiedä, että osaako ne mennä. Mutta pitäisikö siinä olla sitten jotain rehua tuotona, niin sit ne osais. Mut siinähän on. Eikä ne osaa silti. En tiedä. Mitäs tää tässä rehua? Hei, täällä on tämmönen. Kuka ostanut tämmönen? Tämmösehän saa multa F17 kiinni ostettua Ortherist, eli sieltä modian Ortherist näkyy olevan lisäosinaan sekä puhdistusversio että niittaversio. Täältä mä just tänään latasin sen sinne. Tästä tää on kyllä kätevä vehje. Tässä voi mennä vähän niin, näistä. Pakki ei oikein ole hyvä, mutta tässä voi talon vierestä vaikka pihanurmikkoa vielä. Niittää tästä. Ei, sehän ei. Jätii kiinni. Ei tää onnistukaan. Tää mapin. Siinä on oja. No ojas. Mistäs tää niitetään, kun ei sit saanut? Ei saantanutkaan sit niittää pihanarvikkoa. Pitäis niittää sitä muualle. Pystyykö tosta tuotantorakennusten vieresolmasta? Ai saa tästä. Vähän putsaa tätä tuotantolaitoksen vieressä ollaan 13 tuota jää nyt se jääkin. Mikä jäit kiinni? Siinä on joku rautaterrettä. Ai onhan se täynnä jo, mä en edes huomannu. Mä toijotin tuota 13 maksimin kellonaikaa. Nopeutta, maksimin nopeutta pääsi ympäri. Ei onks lantaa paljon? Ei oo paljon lantaa, manuri on nolla. No joo, okei, niin se varmaan. Joo, ensi vuonna sitten tammikuun yksi päivä aloitan sitten tämmöset viikoittain vaihtuvat ryhmien videoiden teot. Ja F17, joka aikaisemmin olen ilmoittanut aloitus, ei ala silloin siitä, vaan aloitan selain peleistä, jota tuli edellisen kerran lokakuussa. Onko tää muka? Kyllä sinne vielä mahtuu. Pannaanpa sitä rehua sinne. Onko siinä rehua edes? Se on 1780. Mahtuuko se tosiaan sinne? Lehmät syö. No olipa paljon. 25 litraa. Tää on vähän hiilas pakittaa. 40 kilometriä nopeus. No niin, semmoista jo. Me voitaisiin ehkä laittaa se vaikka tuohon oven eteen tähän vinottaen, kun näin pois siitä, kun eihän se 21 litraa. Me voitaisiin oikeastaan niin ostaa vähän lisää lehmiä. Tässä meidän 4 lehmelle ei paljon tule. Me on 14 tonneen rahaa. Mä en tiedä, hakestaris, oinko mulla lainaa. Kiitos. Pankki on taas unohtanut mun velkani. Se on hyvä, kun se aina väli unohtuu. Tää reilu pankki, se unohtuu mun mukavan 150 tonnin velan. Mä otan mielellään aina kaikki velat, enkä maksa niitä. Mä oon vähän semmonen. Mut nyt oot tässä pelissä ainakin siis.
Mut nyt otetaan lisää, kun kerran saatiin rahaa lisää, niin ostetaan lampaat, että hän ei saa lehmiä. Lehmiä vaan, mutta taas sinne. Mun mielestä kun 20 lehmää, niin sitten alkaa toi tuota parantua. Meillä on niin paljon rahaa, että me voitaisiin ostaa vaikka, otetaan nyt 20, laitetaan 30 paria, kun 10 tekee vielä yksi. Se on kuin 25 tonnia rahoissa pois sitten. Nyt saatiin 16 lehmää lisää, niin sehän on 20 lehmää. No, katsotaan mitä näyttää. Oi, tulihan siellä näkyy ainakin 6 lehmää nähdään. Sanoit, että laitettaisiin pelin taso 7 lehmää. Pelin taso korkeammaksi, niin saataisiin enemmän. Mahtuuko tuonne aitauksia enempää? Tuolla ei ole ketään. Nyt se voi joku eksyäkin niistä 20 lehmästä tuonne. Tai siis 7. Tarvittaisiko me auto? Onko meillä edes autoa? Helikopteri ei enää toiminut. Niin, minkälaisia koneita meillä muuten on tällä hetkellä? Katsotaan ihan uteliaisuutta tästä. Meillä on Same ja toi Multiplaveri. Nythän voitaisiin muuten ostaa vähän parempi konekin, joku raktori. Valtra. Ei tää rahat riittää kuin Modi Valtra. Tuollais puimuri, tuollainen pikkuinen. Täytyy ostaa toinen puimuri. Se olisi aika kätevä. Viljan puinikin, se olisi vähän nopeammin ja rahaa tuli nopeammin, kun ei tässä niin kauan kestä puira. Toi on tommonen. Tai pienempi. Me voitaisiin oikeastaan vaikka komia, koska me saataisiin siltaa puitua täältä ne pienempiä peltoja, mikä toi isompi puiminen. En tiedä, onko toi nyt iso puiminen. Vitsi, kun on niin rahattu pulaamaan jo. Ruiskuja. Kylvokone. Ai jaa, onko meillä, eikö meillä suora kylvokone, että mukava. Haluatte, meillä on. Onks meillä tuossa pikku rääpäle kylvokone? Onhan meillä suora kylvokone. Onhan meillä. Miksi muuten toi on tuvalla? Tää vois myydä muuten pois. Me ei siinä varmaan mitään enää tehdä. Meillä on parempi kylvokone. Niin, onnas kaupaksi toi. En tiedä missä se edes oli, mut se on ihan sama. Tuo on peräkärry. Tässä on toinen peräkärry. Oltais kyllä oikein. Meillä on kyllä tuo raktori, mutta mä haluaisin ottaa joku modipuimori kiitos huvikseen, jos me otettais joku modipuimori tänne ostettais. Täällä vähän tehoa lisää tuohon puintiin nopeammin, silloin kun tulee siellä iso pello, kun siellä on iso pello, niin mä aika usein ostettu noin glass-leksioineet, mutta mä en nyt näe, että nää on vähän huonoa ne pomppii, taivaan tuuliin. Medora. 123 000 ja 308 000. Ja noitakaan ei pysty ostamaan. Ei olisi pystynyt ostamaan, vaikka olisi kaikki rahat ollut. Vindi, tommonen Jarvi. Joku pelki, mä oon pelki, kun olisi paljon rahaa ostaa, niin se on pakko ostaa tommosia kuin köyhän miehen puima. Toihinkään rahat riitä. Ei jää jondereekä voi nostaa. Ei tarvita saada mitään, kun ei ole. Ei saada mitään, muuta kuin ehkä me sampokumi otetaan sitten, kun onko meidän siihenkään muuten rahaa? No, tai sitten glaasi. Sehän taitaa maksaa enemmän se. Onko se sampokumia mahdollista? Kyllä tuon glaasillakin tietysti voitaisiin ajella täällä, ei se siitäkin ole, mutta koska tuo glaasi tuolla isoa pelloa on parempi, kuitenkin tuolla 460 on kyllä hyvä glaasi, että tuonne isoa pelloa käytäisiin täällä New Hollandia tää pikkupelloa sitten. Niin, jos kahden puimuri on vaan niin paljon. Otetaan tää vakiona oleva 460, mikä meillä aika monessa on ollut. Otetaan sekin tänne nyt, kun ei meillä oikein komia. Sitten siihen vielä pöytä. Otetaan siihen, kun se menee tonne isolle. En mä saa sitä. Onko mun pakko ottaa tuo 6-metrinen? Tässä olisi tämmönen kääntyvä. 5-40. Joudus mä nyt ostaa sen 6-metrisen. Onko tää mitään myydä? Lehmiä. Lehmiä myydään. Pitäis mä myydä lehmiä pois, että mä saan sen. En ole lehmiä kuin muita. Mä muita viittis oikein myydä.
Otan pari lehmää pois. Valitettavasti joudutaan luopumaan lehmistä. Tappio meni. Semmos se on, lehmät on kaikki helpoin. Riittääkö 4? Vai 5? Otan 5 lehmää varmuuden vuoksi, niin sitten se. Toivottavasti nyt mä saan se. Joo, 31. Mä haluan tuon leveämmän, kun siinä on 1,5 metriä leveämpi, niin sitten sit on mukavampi ajolla. No niin, nyt se meillä on se. Oikein hyvä homma. Nyt voitais mennä missähän päin ne on, ne koneet on muuten. Ne on täällä alueen ne on, että voitais kävellä siinä. Tuollahan ne on. Juostaan me jakseta kävellä. Juostaan tonne. On joku etukuormaajankin. Onko tie unohtunut etukuormaaja vai miksi tää kuormaaja tähän? Täällähän on joku kauha. Tää on muuten viljasiilo. Tonne saa, tuohon kaukaloon saa laittaa viljat, niin se menee siiloon. Tänne on tehty äästin tän pellon tänne, kun tein tähän. Täällä muuten yksi asia puuttuu. Munhan, voi vitsi. Millä on saatua, kun se on tuolla ojas, niin kai se sieltä jotenkin ongittava. Joo, mitenköhän ton saa? Yhtä tästä paketta, niin tonne. Menee vähän päälle. Älä nyt se kääntää takaisin sit. Oi vitsi sentään tän kans. Tonne ojaakaan vitsi oikein ajaa sit. Ja saankohan pois sit, mä tänne, tää olis hyvä oja. Meneekö yli? No nyt täytyy yrittää tonne. Ehkä toi. Mulla ei varaa ostaa uutta. Mennään vähän tonne. Mennään tossa noin. Itse sä hautti sen poikittainkin. Hyvä homma. Vähän leveä tää kone. Mietitäs vähän. Tostahan me päästään kans sinne. Tää reitti on varmaan helpompi. Tää on toisen reunan on toi tie, mitä kohta pääsee, mutta en näyttää vielä. Ei saaketti, mä pudotti ojaa. Mennään tästä kautta. Tuo pikkukone voi tulla sitten niittelee tänne. Täällä on peltoja, koska tää on... Oi, jattara, en tiedä mihin joudutaan. Oho, tulti tänne. Tähän on... Älä saa vaan. Tuollahan on joku alue. Tuolla on joku alue. Ois mennä kylvetty, ollaan varmaan. Mitähän me tehdään? Onks tää meidän konehalli tää nykyään? Täällä jotain. Missähän se toinen puimuri muuten mahtaa olla? Täällä on meidän konehalli. Tuo puimurista ei tiedä mitään, mihin toinen puimuri ei jäänyt. Me ollaan tehty tuollakin toisessa päässään konehalli, mutta mä tykkään, että nois koneet olis täällä. Tässä on toinen alue, mikä voisi tehdä halleja. Tehdään täällä. Täällä on peltopuinit. Oho. Tämähän on pellopuinti. Täällä on viljaa pelloja. Tää on muuten valmistumatta tää vilja. Tää varmaan valmistuu seuraavaksi. Tähän. Sit voitais tehdä tää. Täällä on vähän viljaa vielä. Siis nää vois vielä myytäväks. Mutta toisaalta en jaksa. Mitäs täällä on? Suorakylvökone. Katsotaas vähän huvikseen, niin iistähän me nähdään kai se. Peltojen kylvätilanteet, mitäs meillä on? Ei me kotipeltot, pikkupeltot on kaikki kylvämättä vai? Ei ole meillä siellä mitään kylvetty. Jos meillä on vehnänsänki, joo. No isot pellot me ollaan kylvetty. Kyntaurat olisi voinut ostaa, koska silloin oltaisiin voitu tehdä lisää peltoa reunalle. Se olisi totta. Jos me lähdetään kylvöhommiin tonne kotipelloille kylvämään pikkupeltoja. Mennään oikein tää raktoriin. Noin, mennään ihmettelemään. Kuinka mitä siitäkin tulee. Mennään kylvään näitä pikkupeltoja tonne. Saadaan siitä se. Pikkupuimari, annais tänne vähän siementä viljaa. Muuten polttoainetta tarvitsis, missähän sit sais.
Ai niin, siellä on bensaa tämmösen kotosaa. No joo, mennään. Mistä me leskentään, niin sitä ei. Meillä on jaksettu tehdä. Mennään tuon toisen tien kautta, oikein virallisen tien kautta, ei niin se tehdä. Joo, mikäs tässä? Ai siinä on tämmönen parkkialue. Onko mä aika hyvä tuonne ulos tuosta pellolta? Oo. Niin, niin me siirrytään ensi vuoden alussa semmoseen viikoittain ihan, vaikka se piti silloin olla silloin. Ensiksi se piti olla helmikuun puoliväli siirryn siihen ja sitten piti olla tota. Nyt kylvetään nää kaikki. Mitäs me kylvetään näihin? Ei me jaksata rypsiä, mä tarvittais melkein kylvetään melkein jotain mukavempaa. Mut ei me noit kylvetä, noit tommosia kultavihniä. Koska niitä tässä varmaan mapiseessa on myytyä. Mä näen ruista. Se tonne pääsee. Mut jos kyntaarat ollu, niin vois kyntää sen tietoa. Mä en oikein tiedä, miten yleensä tuonne pääsee. Tässä menee tie. Siinä ei tietysti mene joku tien tapainen. Siitä ei se ole kyntä. Ei, ei. Nyt tietysti paljon ojaa. Tässäkö menee? No meneehän se siihen. No, ei tälle vielä toi. Tähän pitäisi kyntää semmoset pienet pätkät, niin me pystyttäisiin näkemään, missä tie menee. No niin, B-llä alas, B-llä. Käsityönä nämä on kylvettävä käsityönä, koska itse nämä vähän kauemmin nähdään jotain. Nämä täytyy käsityönä kylvää, koska eihän tästä mitään muuten tule. Tää muuta vaihtoehtoa ei ole. Kyllä tämä suora kylvökone pitää ihan hyvin hoituu. Nyt kierrot ei varmaan näissä koskella silleen ole, että tätä joka päivä tulee aina joka kierros. Ja nyt yritetään nyt kylvää nämä kaikki pellot ainakin tässä video. Toisessa paikassa ei puinteet tarvitse tehdä, kun ei se ole mitään valmista. Kauan pitäisi nyt, että ei tuon luulisi, että kauan menee, kun tämmösen ison koneen kylvää. Niin. Minä aika rutiinia tää homma. Täällä hei kans on sahaa. Puumyyntisahaa, että mä en tiedä miten sen onnistuu. Kun vai saako ne vaan hakkeena? Tehdään, onko tää hakemyynti? Mä en tiedä onko tää hakemyynti. Joo. Joo, sen ison rakennuksen siellä vielä. En tiedä, mitä siellä tehdään. Tai siinäkin jotain tarkoitus. Mitä sinne myydään? No joo, otetaan se PV, nostetaan ylös, mutta ei jakseta laittaa kasaan. Mä en oikein tiedä nyt. Tässä olisi tosi hyvä, jos mulla olisi kyntaara. Minä tonne. Tai se on pakko laittaa. Olisi kyllä hyvä tossa ollut se. Tässä täällä on mitään pieniä kyntaaroja. Modeista. Täällä ei täällä ole semmosia pikkusia modikyntaaroja. Ostettavis. Voinko kattoo, onks meidän modeissa mitään. Onks meidän modissa mitään kyntaaroja. Onks meidän kyntaureja? Ei me olis mitään pieniä kyntaureja, ei löydy modipuolelle. Ois ollut kyllä käytännöllistä tämmösiä. Ai se onkin tossa. On se sitä äästi ennen, mut ei tossa semmoista näy olevan äkeä ja peläkelyn välissä ei oo kyntaureja. Me ainoa kyntaure, mitä meillä on nää pelin omat kyntaure. 15 000 hietoa, se rahoja saa video myynnikään. Niin me lehmät pois vois saada. Monta lehmää pitää myydä. Kaikki. No, ei voi mitään. Olisi ollut hyvä olla. Mut nyt ei ollut. Olisi saanut toi kyntää noin liittymäkohdat, missä tossa
mistä mennään pellolle. Mistähän kohdalla tässä mennään, tähän mennään pellolle. Suoraan sanoa, että en tiedä. Se on nyt jalkauduttava tästä pelto-ojaa, missä se ojaa. Älä vaan sanoa, että se on siinä kohdalla, missä mä pysähdyin. Tähänkö mä pysähdyin? Ei tää, tässä kyllä. Tää on... No siinä voisi olla. Tää on aika syvä tänne. Siinä on kyllä tommonen... Tää nyt täällä kävelmä ei kyllä. Eikö se sitten tää takana nyt ei ainakaan tää metsän puoleen. Enkä usko tuolla... Mistä tänne pääsee? Se olisi niin hyvä kyntäis pikku pätkän siitä vaikka sitä peltoa siitä liittymän vähän paremmaksi, kun nää on tämmösiä. Tää on kyllä niin syvä tää puolisko, että... Tässäkö se on? Tässä niinku, tässä olisi niinku tämmönen sitten putoo. Joo, se on tässä. Me tultiin vähän ohi tosta. Ohi mentiin. Niin, millä sitten saa käännettyä, kun... Tie menee tuonne metsikköön, josta saa puuta. No, kai tän pakitettua tästä pois saa. Vaikee on nyt tää pakittaminen taas. Joo, jos joka viikko alkaa vaihtuu sitten niin semmoseen viikon mittaisia, että Parmesan 17 ei nyt tule sitten tammikuun heti vuoden alussa, vaan ensimmäisenä viikolla pelataan tai teen videoita selainpeleistä. Ensimmäinen viikko selainpeleistä. En jaksa nyt lukea gladiatusta alkaa, mutta en nyt jaksa lukea niitä pelejä. 10 peliä maana siis niin tiistaisin, torstaisin ja lauantaisin tulee 2 videoa, maanantaina ja keskiviikkona, perjantaina ja sunnuntaina 1 video, niin siitä tulee sitten yhteensä 10 videoa. Ei pois enää. Miten voin olla noin? Tai joku meni pois jos päältä, niin sen takia se. Nyt mä lähdin väärinpäin. Saanko mä ajaa näin päin? Mä osaan toisinpäin kääntyä paremmin kuin näin päin. Mutta nyt näin sitten. Tää menee ihan vituraan. En mä osaa näin päin, mennään takaisin. Tää meni ihan... Mä osaan toisinpäin kääntää tätä traktoria jotenkin paremmin. Mä oon oppinut näin päin ajamaan. Näin päin menee. Toisinpäin menee mihin sattuu vitura. No niin, siis ensi viikolla aloitetaan selain peleillä ja... Sitten sen jälkeen toisella viikolla sitten alkaen 8. tammikuuta alkaa toinen viikko maanantai silloin, ainakin tuohon lunttilappuun, niin tähän tuohon seurantapaperiin A4 on kirjoitettu siltä vaan tiedän faktana näin ajat. Nyt on vähän vaikea, vaikka saa tuon keskellä, niin pystyn sitten juttelemaan enemmän. Mitä nyt koko ajan tiihdää ollaan pojas vai ekovajas? No niin. Jos joku ajattelee, että ohjaisin tuolta ohjaamosta tätä, mutta... Siinä menee niin paljon aikaa, jos mä aloin tässä ohjaamossa ajaa. Mä en pääse tässä videolla kuin pikku pätkän tehtyä, kun mä olisin ohjaamossa tihrannut, että... Me ei saada niin paljon mitään aikaa tässä videolla. Parempi tehdä näin, niin saadaan enemmän videoja. Jos te haluatte ohjaamassa katsella, niin hankkikaa itse oma peliä. Kattokaa sieltä. Nyt kun sen STM:stäkin saa tosi halvaan alle vitoseen, niin kyllähän nyt kannattaa katsoa. Tätä mappia teidän täytyy hankkia älästi, niin nämä mapit, että näitä ei saa STM:stä. Nää mitään maksaa, kyllä. LSMin, niin ne voi ilmaisiksi lataa ne mapit, että liittyy vaan rekisteröityt LS. www.ls. No niin, laitatte LS-win tonne, missä mä tulin tänne tästä. Laitatte LS-win tonne Googleen, niin sieltähän tulee heti, miten pääsette sinne rekisteröityyn. Ei maksa mitään rekisteröitikin, on ihan ilmasta. No niin, seuraava peilut on vähän isompi, kun löytää vaan liittymä. Okei, tossa tiedä. Tässähän on näyttäisi olevan... Joi,
Tämä on kyllä jännä, kun tää... Täytyy tuolla tojasta kattoo, missä tässä on aika tasainen tässä varmaan. Niin, niin sieltä toisella viikolla sitten selainpelin jälkeen. Sitten toinen viikko, 8. päivä tammikuuta, tulee varmin sanonut 17 pelistä mappeja. 10 kappaletta ja kaikki siis on ihan uusia ensimmäistä kertaa ja kun uusittiin sarja ja X ja ei älä taas väärä, V:llä piti painaa. Menee painan tuossa vaihennus X:n kasaa ton koneen, vaikka piti painaa alas V:llä. Niin alkaa siis varmasti on 17, mä olen uusinut ne, siellä on ainoastaan Suomen mappeja jäljellä, Uittolaa ja Etelä-Karjalaa ja Lapinkorpi ja semmoset on jäljellä ja sitten tietysti Kolarisvalle on, niin Sosnokkaa siellä ei ole, koska se pelataan Multiplowerissa, niin sit ei sitten ole. Multiplowerissakin puheen ollen muuten, niin mä en nyt muista, mikäs päivä se oli. Maaliskuussa kuitenkin ne on alkaa seuraava Multiplowerissa, se on päätetty, oliko se 17. maaliskuuta, jos mä oikein muistan. 17. maaliskuuta tai 16. maaliskuuta, jompikumpi se oli. Ei se 17. Oliko se? On se 17. vai ollut? Oli se... On se... Joo, 17. maaliskuuta se on tarkemmin asia, että silloin on seuraava Sosnokan multiplaueri kello lauantaina kello. Se on lauantai se 17. päivä. Sitten se on 17. Se on kuitenkin silloin lauantaina, niin kello 16 alkaa ja 20.00 päättyy, ja siis toisin kuin nythän viimeisessä alkoi 20.00 päättyy 24, niin nyt ei sitten äiti ja isä pääse sanomaan, että lapset joutuu nukkumaan niin liian aikaisin. Pääsee niin kuin nuorempikin väki pelaamaan mukaan, jos haluaa tulla pelaamaan sitten, niin silloin se on. Ja sitten niin joo, ja siihen tulee sitten modeja jonkun verran, ainakin meinasin tuosta nyt alkuun otan siihen sen Vinssin juontolaitteen tukkipuu Vinssiin ja sitten noin Valmetin 02-sarjan raktorit ja 04-sarjan raktorit Valmetista. Ne meinasin ottaa mukaan. Muuta en nyt vielä alkaa ottaa, mutta ne vois olla semmoset Sitten vois raktorit joku. Sitten olisi massikan puimori tietysti voisi olla, mutta se ei ole nyt ajankohtaan, kun on rahaa siihen massikan puimoriin, semmoiseen pienempään massikan puimoriin, semmoinen maksaa 55 000 €. Semmoiseen puimoriin. Vähän pienempi puimori, jos helpompi sitten saada semmoinen vanhemman mallinen. Semmoista jätteen kanssa, mutta täytyy sitten katsoa ehkä jotain Yonder-raktoria tuossa salaisessa. Ajatella varmaan jollain saattaa olla. Niitä voi katsoa sitten tilanteen mukaan. Se on vähän semmoinen asia tuossa Multiplowerissa, jossa on hirveästi koneet, niin te joudutte lataa ne kaikki pelit. Siinä omaa maa peliä, niin sitten ne kaikki koneet, jos niitä on paljon, niin menee tuota aikaa siihen pelkkä lataamiseen. Sen takia ei en halua kauheasti sinne niitä laitella. Ja se, no niitä ei oikein voi vaihtaa. Ne, jos ne on pelissä mukana, niin niitä ei ottaa pois. Mutta sitten jos niitä ei ole pelissä, niin silloinhan ne, silloin jos ei jotain tiettyä konetta enää käytetä, niin sitten se voi tietysti poistaa siitä modivalikoimasta. Vaan ne pitää siellä, mitä käytetään. Ja mä menen sinne sen 02 ja 04-sarjan valmettaja, koska ne on vähän edullisempia valmettaja kuin ne raktoreita, kuin ne pelin omat traktorit, jotka maksaa ihan helkutisti, sanotaanko niin. Niin tulee vähän edullisempia raktoreita olisi mukana. Siinä valmettajissa on se hyvä puoli, niihin saa etukuorma, että niissä on neliveto- ja takavetomallit sitten, ne on modeja, niin ne on kuitenkin Giantsin modeja. Ja siis sivujen kautta olemme. Vaikka ne suomalaiset teko muuten ne valmetit kuulin. Ja niin semmosia otetaan. Joku tilaaja kai sanoo mulle siitä. Jossain kommenteissa. Nyt en muista missä oli, mutta jossain videon yhteydessä.
Joo, semmoset voi olla vähän modeja siihen ja sitten saadaan vähän monipuolistettua sitä, ettei ole pelkkä perinteinen sosnokka, vaan on tämmönen modella höystetty sosnokka. Tai sen katsotaan sitten ympäri, kun toi ei. Mä oon kaikki puhunut kylvän tähän sitten. Tässä nyt pyörin nyt tässä aikani. Niin mä voisin noita varmaan sanoa 17 pelin mappeja tässä kertoo, koska ne teitä varmaan kiinnostaa, koska liittyy vähän tähän aiheeseen, mistä me tätäkin videota tehdään, vaikka ne on kerta 17. Eli mitä itseä, mistä mä teen, tossahan se liitän tähän, näyttäytyy. Tässäkin olisi niinku sanottu, että tän kyntäis vähän tästä, tän kyntäis silleen pois tähän tiehän asti, niin sitten näkis, että missähän se, mistä pääsee niinku pellolla aina uimurilla. Mulla nyt saat se tihiraa siinä sitten. Tai sitten täytyisi tuoda jotain, ostaa jotain juttuja siihen, painoja tai jotain merkiksi siihen. Mehän voitaisiin tietysti, mä en tiedä onko mun rahaa ostaa. Milläs tonne pellolle muuten pääsee tonne? Tuohon viereeseen, tuohon, tähän. Jos on tässä nyt oikein... Tota, oliks tossa liitöntä? Mä yhtään muista, onks tossa liitöntä? Liittymän, onks se tässä päässä, tässä? Älä saa, se on tossa. Tossa voisi olla kyllä, tässä. Olis tässä semmonen. Se perkele on tässä. En yhtään niinku näytä siltä, että siinä olis, mut jotenkin vanhas muistis tuntuu, että siinä olis ollut se liitä. Siin se on. Ei sitä ole niinku tajua ennen kuin... Joo, pannaan se. Siinähän se oli. Sitten muista mistä mennään sinne. Joo. Niin, toisella, se, niin se oli toinen selainpiitto, on se eka mä esitelmästi selainpelejä, niitä on 10 peliä siellä nyt jaksolla. Tai mä tiedän, voihan teistäkin joku katsoa selain, voi mennä nopeasti kerron tästä. Tässä ei meillä laita noita järjestysnumeroita, mikä minkäkin videon järjestysnumero, tai ton pelin järjestysnumero, eikä videon numero, joka ottais kyllä luettua, menee ihan liian kauan aikaa. Niin kerroks mä tosta Hunterista, että Hirskvel, tai kyllä mä varmaan kerron, mikä nimi se on, kyllä mä kerron. Niin selain pelit, jotka tulee siis ensimmäinen päivä tammikuuta viiva 7. päivä tammikuuta välisen aikana viikolla. Gladiatus, Warg of Empires, Tribavars kakkospelist, Elvenarist, Ikariamist, Rainationist, Ogamest, Repoliksest, Varme Ramast ja Skyramast. Skyrama on uusi. Tää ei ole ennen koskaan ollut meillä videoissa. Ja sitten varmaan se on 17 peliä seuraavaksi viikolla 8. tammikuuta. Kyllä 14. tammikuuta moni on toivonut varmaan semmoinen 17 pelejä ja uusia mappeja, siinä on sitten ihan Suomi-mappeja ja sitten siinä on myöskin näitä ulkomaalaisia mappeja. Vähän vaihtelua, ettei kaikki ole aina samaa. 2017, kyllä me sitten varmaan joskaan tulevaisuudessa tehdään niistä samoista, mitä me ollaan aikaisemmin tehty, koska silloin kun vaikka varmaan sanoo, että 19 aikakausi alkaa, niin sitten silloin. Senkin mä hankin Steamin kautta, kun mulla on tää Kindlelevy paljon näin tilaa kuttolla. Ja tää kympin kautta varmaan helpompi pelaa sitä. 19 ensi vuonna syksyllä sitten kun se ilmestyy ja jännä nähdä millainen sekin on. Niin. Siis 17 pelistäni tässä tää jutella, että menee hyvin aika. Ensimmäisenä mappina tossa on Soraharju, nää Suomen mapit. Uudet Soraharju. En oo koskaan niin pelannut sit itse, ennen kuin pääsin sen verran, mitä vakaa laitoin sen sinne peliin mukaan tähän peliin. Tai siis F17, nythän mä oon F15.
Goldissa, niin mä en ole 17. Ja tänään siis pelasin 17, tai ei pelannut, mutta laitoin niitä uusia mappeja sinne. Sitten on toisena Savo-Karjala, ja sitten kolmantena Maaseutu ja Moottoritien varre, se on semmoinen yhdistelmä, joka mapin tekijä on yhdistänyt sinne Savo-Karjala ja Moottoritien varrella kartat. Ne on jostain kuin FS 11-13 karttoja alun perin, ja hän on sitten kehittänyt ne tuohon 17, pannut ne yhteen. Siinä on semmoinen välitie, olen sen verran pelannut sitten tiedä. Niiden väliin kulkee semmoinen tie, ja siitä voi sitten hurrutella alueelta toiselle. Se on niin kuin aika kätevä systeemi. Niitähän voisi, jos olisi enemmän mappeja, voisi vaikka 4 eri mappeja laittaa yhteen. Tästäkö me päästiin takaisin? Joo. Tässä me tonne päästään tuon maatilan takana olevan pelua. Tuo on semmoinen pelto. Millähän tuonne pääsee mulle? Käydään sitä pihassa kattomassa, maatilan pihassa kattomassa liihinä tai... Mistä, millä se tuonne pääsee? Onko tässä mitään tietä? Tuossa menee tie muuten, nyt vasta huomasin. Tässähän menee tie, tästä näin. Joo, tästähän menee tie tänne. En ole äsken huomannut, että... Tää on vähän pieni maa. Pannaan vaan siitä alas ja... Mä kylvetään vähän oikeassa elämässä, näin ei voisi tehdä, koska se kylväis heinät tohon käydä tiellä. Se pelissä ei se tee niin. Tässä on tämmönen pelto. Niin, niin sitten semmonen mappi, ja sitten on tuo musta vesi tulee sitten kanssa. Se Mubeksen uittola pysyy mukana myöskin, vaikka se nyt tukkaa tässä. Tässä toisen viikon se tulee sitten joskus hamas tulevaisuudessa. Tässä tulee niinku 10 ensimmäistä osaa, 10 ensimmäistä mappia tässä toisen viikon, ja sitten 10 se loppupäivän mappia tulee sitten joskus kun tulee. Niin, ne en nyt muista koska ne tulee, mutta joskus helmi-maaliskuussa ne tulee. Vähän jaon ne kahtia. Niin. Ja ne vähän pitemmällä ajalle, ettei kaikki tuu samassa kasassa. Voi olla teille itselläkin kivempi. Saatte sitä ainakin katsella myöskin silloin videon, että voi tiedä, koska sitten kuinka pitkä tauko taas menee sitten. Tuossa on se hyvä puoli näissä viikkosysteemeissä, että nyt ainakin sitten varmistunut peliviikkoja. Varmistunut, että 15 tai 17 tulee joka kuukaudesta, ainakin melkein joka kuukaudesta tulee, ainakin joka toisessa kuukaudessa tulee aina jotain, mutta siinä jos mä olisin pitänyt sieltä kuukausisysteemiä tai semmoista isompaa systeemiä, niin siinä olisi varmaan käynyt niin sitten, että olisi voinut kuovuutta mennä, kun seuraava tulee. Että tämähän nyt vähän jokaisen hituhan tämä on, että on muuttanut tämän systeemin. Niin, sitten sen jälkeen tulee Estankia Labhako, joka kuuluu Platinum peleihin, joka on siis tämmöinen sokeriruokaviljelty mappi Paraguaysta, muistaakseni se on Paraguaysta, niin semmoinen seuraus. Missäs me ollaan nyt kylvetty? Me ollaan tultu tuo päin tuot maatalan reunaa toisella puolella käytiin, me tuossa pelolla käytiin. Mikäs me ollaan päivän menossa? Tuo päin jäljispäätöön me tultiin tuo päin. Joo, tänne päin me ollaan menossa. Oikein kattoo, mihin ollaan menossa. Tuolla on joku pelto. Mutta toi pelto muuten... Olisiko sekin ollut tuolla pihasta päin? Tuon pakko me... Mä... Tuollainen pelto. Eihän se vaan täältä ollut liittymä. Tässä on aika syvä oja. Tässä ei ole syvä oja. Olisiko tässä mukaan liittymä? Voisiko tässä olla liittymä? Meillä on oikein muuta kautta pääsi. Tuolla maatilla on joku... Voi voi. Se on semmoista. Tässä on niin syvä oja. Tästä ei ole näkö pääsi. Missä mä pääsen ympäri? Ei se kai auta muuta kuin pakittaa takaisin. Semmos se on. Semmos se on, kun tästä on... No, tästä ei, kun tää lähtee tolleen, kun tuota vaikee pakittaa. Liikaa kääntää, niin sitten se menee niin no... Tää tuli jo pois sieltä, mä vaan...
Mä luulin, että se riitti. Mites tää näyttää? 3. Aina 5-50 minuuttia. No ja mitäs mulla aikaa vielä? 1,5 tuntia. Ja niin, tohon olisi voinut kyllä kirjoittaa itse asiassa tunti 20 pisää, niin se on tietysti se on tunti 04.17 lopetusaika, niin siinä on se 1,5 tuntia aikaa vielä tässä. Niin, niin sitten tulee Estanki ja Labhock, sitten tulee tämmösiä ulkomaan mappeja, mitkä ei ole niinku Suomen mappeja, tulee Lois Hill Contours, ykkösosa Corrales, ykkösosa Slovak Villagest, siis sitten lauantaina 13. tammikuuta, sitten tulee Iberian Salt Lunchist ja Oregon Spring 17 pelistä. Olen nyt latannut, nyt tänään latasin tuon Lois Hill Contourin ja Slovak Villagen tässä tänään yön aikana sinne. Oliko tämä tässä kohdassa? Missä kohdassa? Nyt mä otan se tossa tuolempaa. Tossa koska, tästäkin se yli menee. No nyt mä menen kuitenkin tästä kohdin yli. No siihen. Se on aika tasainen siitä. Pannaan tää, laitetaan vähän pidempään. Tuollaista. Aika tasainenhan se siitä oli. Joo, tää on, se on tonne, tää on aika pieni pelto. Mennään sitä, kun me yritetään. No niin, tosta on. Noi. Meillä on lietevaunu, mutta se ei anna lietteet pelolla, ainakin mitä siellä on ja lopuksi, että meni vieläkään kohdalle. Taas lähdettiin väärään suuntaan. Taas mennään väärinpäin, niin sen takia tämä onnistuu oikein kunnolla. No, ei voi mitään. Niin, se vähän on. Nyt alkaa tästä, että täytyy opetella näin päin kääntämistä. Tätä vähän ajan kuluttaa jo. Paremmin menee. Nämä vähän pieniä pelot tämmösiä. Hankalia näet on tietyllä tavalla. Mä näen tässä rutiini. Ojan kautta se ei muuten. Iso raktori ei jää ojaakaan samalla tavalla kuin semmonen pikkuraktori. Jyrkkä kääntö tosta ja tonne. Tämä on oikein hyvin. Noin päitejä. Tonne. Joo, niin tämmösiä toiseen viikolla tulee tää varmiin silloin 17 alkaa sitten näissä täissä ne muuttuu, että muutenhan ne olisi tullut jo tammikuussa kaikki, mutta nyt ne ei tuu. Osa jää sitten sinne helmikuun lopulle tai maaliskuun alkuun tai kyllä ne on päätetty jo huhtikuun asti videot, mutta päällisin puolisin. Mutta Oho. Nyt se tuli pajattu sieltä. Joo. Ilta tulos tässä pelissä. Tomma ajoo. Nyt me päästään sinne, mistä me oikeesti oltiin matkaa. Nyt sekin on tehty. Tarvitaanko me tonne päästä tästä? Pysäytetään toi tuohon, katsotaas vähän. Ei, me mentiin väärään suuntaan, piti tuonne Salon pihaan mennä. Tästä, onko tässä joku liitäntä? On, no onhan siinä pellolla liitäntä. Jännä, kun ne kuitenkin on tolleen laitettu sille ovelasta. Ei me tajuta. No niin, missä se Salon piha tos? Oli tässä liitäntä tälle, että oi, siitä pääsee. Ai se tässä on, mun mielestä on tässä. Ei vielä, älä vielä laita sit sinne. Äksää pitää ensin laittaa. Oi voi, moka. Niin semmosia tulee sitten, niin. Sitten se oli toiseen viikkoon, sitten kolmannen viikolla.
kolmannella viikon ääni osaaminen. Täytyy ottaa kahvitkin tässä. Niin mä laitoin se joen välissä. Niin, niin kolmannen viikolla tulee sitten Minecraftia 10 videoa. Se on kolme uutta ihan täysin, että ei ole ennen ollut. Tätä teen uutena. Joo, ne on 15. tammikuuta ja 27. tammikuuta. Ne on semmoisen, siinä on niitä ramseja ja 27. tammikuuta on luova mapistetty, se viimeinen osa. Tai siitä, se ainoa luova. Muuthan on survittu. Ei saa, että nyt jäätii kiinni. Ei mennytkään siitä ylillä. Ei jätä vettä saa, ei se vaan puut tolle päälle. Onko vettä on osalta? Se pelisi. No niin. Nyt meni vähän tonne noin, kannas tonne. Vaikeeta, täytyy väliin. Joo, niin. Sitten on Minecraftia sitten ja 28. tammikuuta on semmonen kuin Steamista olen ostanut semmonen formulapeli ykkösestä. 2016-2017 olisi nyt tarjouksessa oleva formula, mutta kyllä silloin ei ollut, olisi maksanut yli 60 euroa. En sitten ostanut. F1:stä 2017. Tämä oli halvempi tämä 2016, kun on kuitenkaan niin formulaa niin paljon pelanni. Ei viittynyt sitä laittaa rahoja niin paljon siihen kiinni. Sehän on 2016 ihan hyvä peli. Näytti olevan niitä alkukirjautumisesta näin siitä pelistä. Semmoinen pelis tulee sitten video tuossa 22. tammikuuta. Joo, siinä viisi sitten. Sitten 23 ääniä tässä mulla. Kurkku vähän kipiä. 23. tammikuuta tulee sitten varmistaa 15 koodista tuolta Windows 7 käyttäjärjestelmän kautta, niin ei tosta napista. Siis 23. tammikuuta tulee varmistaa 15 koodista Windows 7 käyttäjärjestelmän ryhmästä, niin 6 mappia sinne. Siellä oli tyhjä tila, 6 mappia, niin Suomen mappeja, Kivijärvi, Suomeki, Onikmaa, Mäkitila, Akonpohja ja Suurneva, joita osa teistä varmaan on pelannut Källäsvin sivuun näitä mappeja. Nyt nekin ovat päässeet sitten niitä tekijä tänne mun pelivideoiden YouTube-kanavalle. Ja nyt mä oon ton pellon kylvännyt, mä en kylvä, kun se on tuo varastohallipelto. Ja sitten niin, onhan se kiinni. Näistä on eteenpäin. Tuossa on vielä ainakin toi mappi, pelto. Musta on takana pelto ja tien pää takana. Metsä. Pääseekö me mistään me tästä pääsisin? Tuossa ainakaan toisessa on tuo reunaa tuolta. Toiseen puolellekin on peltoja vielä. Okei. Mennään tänne. Onks just tää jossain reunastus? Mun bensaa polttaa, onhan se vähän. Ei se kyllä tossakaan, sehän se on muuta. Onks se kuitenkin selkeä, että tossa on kauhean syvän näköinen oja. Haetas polttaa nyt tällä traktorissa. Ja takana näkyy tää peltoa. Tai se ei tää mahdu tää toinen kone tästä. Mä otetaan siitä vähän polttaa nyt tähän koneeseen.
kun on, tässä on tämmönen Nesteoilin bensa-asema, niin polttoöljyasema, niin diesel-asema. On se diesel, eli siinä on se hinnakkiin. Ei nyt ole noin halpoja. Siinä on muuten jäi sitten toi pelto kylmämättä ja täytyy katsoa sitten, kun mä pääsen en täällä. Täällä on peltoja kanssa. Täällä on kans pelto. Olis tuolla muuten, on tuollakin on pelto. Tuonne on tehty tie. Ja tohon on tehty pellon tie. Täällä on tien tekijä tai siis pellon. Näitten mapin tekijä unohtanut, ettei sen saanut unohtaneensa tehdä. No, onneksi on tähän tehty, niin me tehdään hyvältä, että mä en tiedä, saanko mä näin kaikkia tässä video tehtyä, niin jäävät sitten ensi kertaa jatketaan siihen jäätin. Nyt on tunti 1 minuutti meidän, meillä on vielä 19 minuuttia aikaa, kun nyt peltoja tuntuu olevan. Ei siitä päässytkään läpi. Ei se mennytkään sitä läpi. Mä en voi tätä niinku videoiden koko ei voi ylittää 4 gigaa ja... Oho, tästä tuli pikku moka. Unohdin laittaa videon syötön päälle. Ihmettelen, kun ei se vieläkään mennyt siihen kohtaan. Tossa kohden pito. No. Täällä on vähän esteet täällä. Joutuu jättämään. Tuossa on tolppia pelloa. Ottaa tolle kiinni. Näetkö niitä? Näitä saisi. Ei se mene siitä nyt millään. No esteet. Tässä on vähän. Mapin tekijät eihän kiusaa tämmöset, kun laittaa tolle sieltä tolppia tuohon. Täytyy jättää kylmämättä se reuna siitä. Ei se jäi taas kiinni siihen. Kolahtus vaan. Tämä on oikeastaan aika turha kuivallilla kienoa. Ja tää nyt tää kaikki, mutta... Nyt suoraksi. Niin semmosia sitten tulee, niin... Semmosia mä... Ja sitten tulee lauantaina 27. päivä tammikuuta tulee Massikan tutkimusmatka Mongoliaan ja sitten samana päivänä tulee, tai ainakin siinä voi olla niinku tavoitettua Massikan tutkimusretki Kaskinen ja Närpi ja on tuolla Selkämeri vai mikä se on. Vähän semmoinen mulle eksoottinen alue, että en ole koskaan siellä päin käynyt. Siksi tuohon valittiin semmoiset paikat. Katsotaan vaan minkälaista siellä päin Suomea on se. Kyllä Närpiöstä on aika tunnettu paikka. Että siellä on maatalous, myös kasvihuone ehkä tuotantoa, mitä siellä on omaa teemansa. En mä varma, että onko se niin, mutta on mielikuva. Saattaa olla. Joo. Joo, ja sitten 28. tammikuuta tulee massikakuaa luontoa, eli silloin käyn tuolla maatilaa taas katselemassa, miltä se tammikuussa näyttää, se mansikkamaat ja metsät, puu, kumma, kuoli ja pellot siellä ja minkälaista lumihankissa kahlaaminen oikein on. Joo, semmoista. Ja sitten 29. tammikuuta viiva 4. päivä helmikuuta välisen aikana tulee Stean pelejä, Steamin pelejä, siis Steam, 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 Steam. Silloin pelit alkaa 29. tammikuuta myy Summerkaarin. Moni toivonut tietysti sitä näkevänsä. Niin nyt se on mahdollista sitten, niin ehdottomasti suuret systeemissä, kun nämä viikoittaisia systeemissä 10 video viikossa. Mullahan oli alkuun 14 video viikossa, sitten mulla oli 7 video viikossa ja sitten nyt on siis 10 video viikossa. Se on vaan aika optimaalinen, siitä jää näitä tämmöisiä päiviä, saa yksi video päivässä viikossa, siis päivässä, niin sitten niistä saa vähän niinku
jos on jäljessä aikataulussa, niin sitten on helpottaa siinä mielessä. Tuolla ei taida olla viljapeltoja taustalla. Tässä on tää. Äkki siellä tämä auki. Meillä on tossa vielä 15 minuuttia aikaa. Mennään tänne. On hiakka kasa vaan tuon edempään. Tai joku kasa. Joku yöpä. Tiedän mikä kasa on, mutta... Enkä mene kattomaan. Oho. Niin, niin semmonen, ja sitten tulee noin sen jälkeen, myy sun merkkaari jälkeen, tiistaina 30. tammikuuta tulee kaksi videoa, toinen on niistä Euroruk Simulaattori kakkospelistä 20. osa, mullahan on siinä pelissä ostettuna siis laajennukset Ranskaa ja Itä-Eurooppaa ja Pohjois-Eurooppaa ja Italia ei ole vielä ilmestynyt, senkin tulen ostamaan kyllä aikanaan. Taas törmäsin tuohon tolppaa. Siis aika laaja. Jäi. Sehän on sen, niin kuin sitten Euro-simulaattorin saanut sitä, olisi tosi halvaa alle eurolla. Mutta sitten nämä lisäosathan joutuu maksaa, jos haluaa laajentaa sitä, niin niitähän ei varmaan ole tänne sanatava. Joo. Se on kyllä ihan hyvä peli, se aloituskiipeli. Vaan se vähän raaja, ajatellaan, että 3 kertaa enemmän saa, kun hankkii lisäosa. Aluetta. Mä niin kuin kaikkia niin kuin tommosia vittu ostaa, niin kuin kaikkia vähän maalausvaihtoehtoja, semmosia, mitä voi rikkaa maalata, ei semmosia vaan. Se alue. Pelialueen laajentamiset, ne on semmoset niinku asiat kiinnostaa. Mistä ne oikeesti konkreettisesti hyötyy. Niin, Sitten sen jälkeen tulee Subnauticasta 26. osa. Jatketaan siihen, ei se 26. osaa tehty, mutta siinä on niinku jatketaan sitä, mihinkä jäätiin viimeksi. En tullut kyllä päivityksiä, mutta jatketaan silti sitä. Mä en tiedä, tulee kai ne päivitykset tulee peliin, vai pitääkö se alkaa aina alusta, että ne päivitykset tulee peliin. Pitääkö tehdä aina uusi aloitus? Normaali olisi aina päivitys. Voi olla, ettei se näytä niitä uusia päivityksiä, jos sitä ei aloita sitten peli alusta. Se on vähän hankalaa, kun jos peli joutuu aina aloittaa alusta, että saa uusimmat päivitykset mukaan. Tänään taas siihen tuli jo 6 päivis. Jos kun on saanut rakettunne tai jotain, sitten pitää ottaa se. Alkaa alustaa, voitaisiin tietysti aloittaa sen alusta, koska eihän se loppujen olisi kauhean pitkään ollut se edelleenkään peli vielä. Että jos se alkaisi alusta, niin uusia päivityksiä 2018 systeemi. Eipä siinä tarvitsisi paljon menettää. Niin. Sitten tulee The Forestist 7, rauhallinen keskiviikko 31. tammikuuta. Rakennetaan, siellä ei ole sitten kannibaaleja, sen takia se on rauhallinen, sen takia mä tykkään sitten pelaa nyt. Jos siellä olisi kannibaalit, mä en edes pelaa, kun on peli aukasiska. Niin ei. Sipä yksin pelinä se ei kannibaalien kanssa, ei minulle, ei kiitos, en halua. Mistähän mä pääsen tohon mappiin? Tässä on niin syvä oja, että... No tää ja toi... Kai mun on tonne mentävä, tonne. Tässä ei kyllä oo semmoista, täytyy olla jossain tontia varreja. Se tossa. Ja tossahan olis vähän. Tossahan se on. Tossa pääsee, mutta tonne on tehty. Tonne on kyntänyt, kun siinä kyntäarvon... Se on niinku kyntäaura olisi kynnetty. Se voi olla. Tos kohdina. Siitä päästään. Meidän täytyy ihan oikeesti... Ei vielä alas. Ensiksi X-levelle ja sitten vasta alas. Nyt vasta alas. Sitten.
viljan syöttö päällä. Niin, semmoista. Sen takia forestista tutkitaan, miten se peli rakennetaan, ne alueet tutkitaan, millaista siellä on, niin katsellaan, millaista siellä sitten on. Mä en tiedä, se rauhallinen, jos ei se sitten niin kuin näkyy. Ja sisällä pitää kannipaaleisiin edesti kyllä. Katsotaan mitä se... Joo. Se on semmoinen yksin pelaajan unelma se ilman kannipaalia. Vähän keskittyä tähän tekemiseen väliin, ettei täytyy sitten kun siirtää konetta, niin sitten jutella sen enemmän, kun sitä siirtää seuraavalla lohkolla, saadaan muuten pysähtyä seisoo täältä sitä eteenpäin tässä hommissa. Tämä on aika nopea kylvää, kun vaan tekee sitten hommaa tässä. Ollaan aika paljon edistetty, että aika toisaalta aika hidasta hommaahan tää on, että tässä tunti menee äkkiä, kun se saa pelottaa kylvettää, mutta sitten taas seuraava kerran puittaa. Nyt ei tarvita tänään tästä puimaa, kun vähän tuntuu. Se on saatiin ainakin varaa se pienempi puimuri tänne ja isomaa puidaan tuolla toiselta luokkaan. Siellä voi automatisoida sen puimisen, se iso puimuri. Se on vähän niin. Mistä me tultiin? Tuo, meni vähän yli. No, mennään tuo kiertämään ympäri. Tässä on hyvä. Mistä se oli? Tuosta kohdi. Tässä on tie. Mä menin varmaan pellon. Mä menin tuosta muuten. Olisiko joku pelto? Eikö mene metsää? Mä menin pellot tuosta ojasta yli. Mä en tiedä, että täällä on tie. Ton pellon mä kylvin. Tää on mun top pelto mennä kylvän. Täällä on sun tie, mutta mä... Tästä. Tämä. Seuraavaksi tämä. Tätä on... Ei, ei vielä! Aina väärä, aina väärä. Ensiksi X ja sitten vasta vielä. Aina menee väärin. Nyt vasta B. No niin, ja nyt sitten ajalla. Joo. Sitten tulee Forest, ja sitten tulee Conan Exiles 2. Jos tyttö pitää vaatteet päällä, niin voi laittaa, ei tarvi laittaa sitten sitä kielletty alla 18-vuotiaat sit peliä. Ei näy paljasta pintaa, niin sitten ei tarvi. Voi olla, ettei näy, kun siellä pitää se rokotiili tappaa, kun rokotiili meinasi syödä tytö. Siellä pelaaja, pelihahmo, niin tämä on paha krokotiili piirittää. Mä meinaan, että me siirretään se peissi sinne johonkin vuororinteelle. Siellä tehdään toinen peissi, ei siis siirretä, jätetään se vanha sinne, mutta tehdään toinen peissi sinne vuororinteelle, että missä ei ole krokotiilia. Voihan siellä käydä yöpyä siellä vanhassa peitsi krokotiilista huolimatta, koska miksikä ei. Ovi kannattaa, että no ei nyt kysyykö sä auki ne ovet. Niin. Mennään, siinä menee paljon aikaa, mutta yleensä siinä, että saa sen oven auki, kun rokotiili hyökkää senän takaa. Paitsi jos Jari tekisi vähän järjestelyä siihen. Jonkunlaisen oviaukon ilman ovea siihen, ettei se rokotiili pääse sinne. Pystyisi estää sen tulemisen. Keihäs voisi olla siinä aika hyvä. Kävin katsomaan ulkomaalaisia mappeja.
No mä olen ollut. Ulkomaan sivun mappa ja toinen puoli pellot on tekemä. No pystyisiköhän, no ei mennä, otetaan nyt ainakin ne ylös tänne idässä. Pystyisiköhän sitä ajaa tosta suoraan vaan, että se on tossa. Onko se liian leveä, osuuko se tohon? Ei se siinä osu. Kusta, ei ole niin pitkä. Pitkäksi, tai noin kaksi peltoa vielä. Ja nyt alkaa näyttää huolesta, tai 5 minuuttia aikaa. Päästään tälleen, että sitten ylös alas. Tuosta on vähän pakkia vielä tonne, sitten saadaan laskea se alas ja päälle. No niin, se oli sitten se Conan Exiles, Creative Verses tulee kakkososa helmikuun ensimmäinen päivä, niin kuin Conan Exiles tulee, ja silloin sitten toinen helmikuuta. The Long Dark vihdoinkin ratkaisin sen, että se peisiin spasen nappulaa pitää. Sillä saa sen tulivalikon näkyviin. En edes tajunnut sitten 4 kertaa kuolin siitä ykkösosassa. Aina vaan kuolin, kun ei saanut lämpöä ukko. Meni ihan perseelleen se ykkösosa. Ei siellä ole kuin kaksi katsojaa ollut vaan siellä. Long Darkissa. Mitä video ei siinä paljon menettänyt, kun ei siinä alkua pidemmälle päässyt. Mutta nyt kun keksin tuonne, miten saa sen tulen, niin kakkososassa sitten odotan, että pääsen alkuunkin siinä pelissä. Saa siihen sisältöön sitten siinä peli. Muutakin kuin meikäläisen kuolemista ihmettä, niin sitten pääsee eteenpäin. Itse muiden videoita katsomaan keksin se. Niin. En olisi muuten keksinyt kukaan ei antaa neuvoja, mutta katselin muiden vielä ainoikos tehdä. Niin, ja sitten tulee kolmas päivänä helmikuuta tulee American Truck Simulator. Ai saaketti, mähän menen ojaan. Meinaako katsoa samaa peliä? Ja sitten samoin 3. helmikuuta tulee Astroneerista 12 osa. Ja sitten 4. helmikuuta sunnuntaina tulee Train Simulatorista 2. osa, ja siihen Train Simulatoriin olen ajatellut hankkia lisää junia tai sitten noita rataosuuksia Steamista. En paljon viitsi rahaa laittaa niihin, mutta sitten vähän niin kuin joka kerta vähän, joka video vähän laajentaa sitä sitten, niin PV. Sitten paljon mä pääsen näin tuottaa se pois. 2 minuuttia aikaa tarvittaisi saada kaikkia näitä lamamiiksi. Oikein yksi pelto takaa. Mutta ei aika paljon näitä tässä ollut näitä peltoja. Paljon peltoja tässä ollut. Joo, ja siihen sitten loppukin. Mulla ei tosi enempää noita lappuja nyt tehtynä, niin voi enempää kertoa, mitä videot sen jälkeen tulee helmikuulla. Mulla on kyllä niitä tiedot niistä, mitä tulee, mutta ne ei ole nyt tuohon paperi A4:lle pantu. Ja onhan sitä siinäkin, kun oikein saisi tehtyä noin videot ensiksi, niin sitten aikanaan lisää. Boing, siihen meni taas. Joo, tässä. Eihän tää nyt onnistu ollenkaan, että se tolppaa menee tuohon koko ajan, tuohon tolppaa iskee toi. Ei sinne yli. Se on vaikee, siinä on toisen puolen tolppa ja tärähti siihen kiinni. Mä saan nyt näin sen, varmaan tuolta sitten. Tuossa noin. Pienihän tää on tästä. Noin. Tää päivä menee kyllä kylväis tänään tätä koskevaa, ettei tästä homma etene. Maaliskuussa pelattu edellisen kerran. Eiköhän nyt kun tää viikkosysteemi tulee, niin näitä tulee varmaan useammin näitäkin koskevakielä. Ainakin sanotaan nyt kerran 3 kuukaudessa. Sitten on paljon enemmän mitä aikaisemmin. Ollu. Mä olen muuten jäänyt joku palakohtaan.
tonne. Siellä on vielä se yksi pelto. Mahtuskaa tää menee tästä suoraan. Tossa olisi, nyt olisi aika täys, eli tunti 20. Periaatteessa tässä voi 5 minuuttia ylittää ajan. Sen takia me tota... ajateltiin, jos me kyllettäis tää pelto vielä valmiiksi, niin... se on nyt ylitettäis saada tää valmiiksi tässä 5 minuutissa. Vähän pitempi video. Me menikin alakuluttajallis 10 minuuttia enemmän aikaa. Aika suoria riviä tuolla puuta istutettu kylvetty. Tää on muuten viimeinen pelto, mikä meillä täällä on tässä. Nää pikkupelloissa. Sen takia tässä meinasin, jos sitten sais. On vähän vaikea paikka, kun tota... pitikö noita nyt ottaa kaikkia palloja? Mä vetää tonne vielä. Tuossa aika paljon on tuosta saada, jos mä tuosta vaan vetää. Siinä on niin kaikki. Sehän oli aika hyvin. Näin päin on helpompi puru. Tää tulla ympäri. Meillä on. Meillä on nää reunat täällä. Ja sit keskikohdat menee nopeammin. Alkoi iltakin tulos tää pelisi. Joo, näin tulee nyt tästä 4 videoa olisi tarkoitusta. Tän kun olen saanut valmiiksi tän Koskelan, niin tää laitan YouTubeen. Lataantumaan tuolla Semptron koneella, niin sitten mä teen samaan aikaa videoita sitten, kun se lataantuu sinne. Seuraava video laitan sitten siinä samaan aikaa. Se nopeuttaa tätä hommaa. Näitä ilmestyminä, kaikki ilmestyy tänä yönä siis, kun mä näitä laitan aina. Mä just ehdin siinä tunnissa 20 minuutin tekee yhden videon, kun seuraava valmistuu. Niin aamulla, aamupäivän aikana, että huomenna, niin koulua tein loppu toinen joulupäivä, niin joululahjana saatte tämmöset FS15 peliä kaikki tietysti. Jotkut sen ehkä haluaa 17, ei nyt saa joululahjaa, nyt tulee sitten tammikuulla ne FS17 joululahjat. Nyt mennään ojaa tässä. Ojaa tällä koneella. Same merkkinen kone. Nyt on tota kaikki kylvetty intellekseni. Niin, pannaan ylös toi ja lähdetään kodimaisemaan. Katsotaan kumpaan suuntaan me mennään tonne. Nyt pitäisi olla kaikki pellot käyty läpi täällä ja heippa. Tää lähtee kylvökoneella tänne, missä täällä näin. Ja Marekkalle, tästä me äsken mentiin tänne, että tästä pääsee tänne. Tässä on, joskus olen tehnyt tähän kyntauroilla ja häästämään tien kiinni, mutta ei ole vielä ehtinyt. Noi pelot on kylvetty, sit saa aika paljon, että isot puimuri saa siinä. Ja toinen puimurikin saattua. No niin, nehän pitäisi ruiskuttaa. Me voitaisiin tehdä semmonen homma tässä, että mä en enää tässä videolla ehdi ruiskuttaa. Seuraava videolla sitten, niin seuraavan kerran kun Koskelaa tullaan, niin aletaanko ruiskun valmiiksi tuohon päälle, niin muistetaan mitä meidän pitäisi sitten seuraavaksi tehdä täällä. Lannotettava noin pellot, että ne ei ole lannotettu. Otetaan se siellä se ruiskulannotus. Se on ihan täynnäkin. Voidaan me laittaa siihen vielä. Joo, 4 minuuttia yli. Täytyy lopettaa se sinut aika. No niin, siinähän se on. Tiedetään seuraavan kerran, niin mitä me tehdään tää just, tai sitten me viedään se valmiiksi sinne pelloon laitaan. Minä tästä. En tiedä mistä kohdin tää menee nyt ihan tarkkaan, mutta en tiedä. Ajattelua vaikka, kuitellaan vaikka se olisi tässä. Näkyy sitä siis ihan jäljet näkyy. Tosta varmaan nyt päästään pellolla. Joo, pennäisimme täältä päin tän aloitus sitten. Täältä päin, täältä näin. Aloitetaan vaikka täältä päin. Mä tota sen verran voin, aina sen verran haluaa tehdä, että laitetaan vähän matkaa tästä. Oho. No niin, siinähän se on hyvä aloitus. Siitä näkee ainakin missä on. Joo, tosta jatketaan sitten. No niin, tää oli siis varmaan se 5 minuuttia.
Kolmista video numero 1264 koskeva kolmasosa ja Massika 60 kiittää seurasta 5 minuuttia tuli pitävä video. Kiitos seurasta ja näkemiin.